Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tämän jakson sponsorina on Laturil.shop. Tervetuloa mukaan Sähköautomiehet podcastiin ja kuten varmasti äänestä heti huomaatte, niin nyt ei olekaan äänessä Janne eikä Antti, pojat on jossakin, niin eikö ne ole lähtenyt kesälomille tai autottomat miehet, tai ainakin toinen on autoton mies, niin se ei ole varmaan studiolle asti päässyt. Niin äänessä on Laineen Tatu ja nyt ollaan matkalla EV Challenge sähköautojen taloudellisuusajoon tapahtumaan. Ja niin tehdään tämä vähän muutamassa pätkässä tämä podcasti, että ensin tulee vähän tunnelmia matkasta tänne tapahtumaan ja kerrotaan vähän, että minkälaista tapahtumasta on kysymys ja sitten jatketaankin itse ihan tapahtuman aikana tuleviin tunnelmiin ja vähän siitä, että minkälaista se taloudellisuusajo on ja mitenkä meidän Team Suonenjoella menee, että ennakko-odotukset on toki kovat, että vain ja ainoastaan voittamaan lähetään ja jos ei voiteta, niin saa nähdä, että käveleekö kartturi sitten kotiin ja itsehän siis olen kuljettaja, niin sen sitten aika näyttää, mutta niin autossani vieressä istuu kuljettajan paikalla Autolekomilta Erno ja voisitkin oikeastaan esitellä itsesi, että kuka olet ja kuinka liityt tähän EV Challenge -hommaan. No niin, terve vaan munkin puolesta kaikille kuuntelijoille ja tosiaan uusi nimi ehkä täällä sähköautoskenen esillä olevana puolena, että paljon seurailu ja ollut toisaalta keskusteluissa mukana tuolla eri ryhmissä. Miksi olen nyt tässä Tatu Laineen kanssa, niin EV Challenge kysy autolle komia mukaan tapahtuman järjestämiseen ja mä itse toimin siellä sähköautoasiantuntijan roolissa ja vedän myös meidän uusien sähköisten maksusautojen myyntiä. Eli hyvinkin sähköinen kaveri äänessä ja Tatulla ja kartturilla ei ollut kyytiä Suonenjoelta, niin mähän koukkasin tuosta muutamasta kilometriä ihan lämpimikseni ja tulin hakemaan pojat mukaan. Mennään Vantaalle ja lähdetään järjestämään ja pääsee Tatu ja kartturikin osallistumaan sitten kilpailuun huomenna aamusta. Joo, ja tämä sanoi, että tosiaankin on semmoinen sähköinen kaveri, että on varsin hyvällä tavalla energinen tyyppi, että harvoin näkee semmoisia, kun luo semmoista positiivista energiaa myös ympärille, että Ernoon kannattaa kyllä kontaktia ottaa, jos sähköinen liikkuminen vaan yhtään niin kuin on ajankohtaista ja näin ikkäästi, mutta minkälainen tapahtuma EV Challenge on, että mitä siellä niin kuin, ketä vastaan siellä niin kuin kisataan ja miten se kisa voi voittaa, koska tämähän nyt vähän, niin kuin minä uhosin, että voittamaan lähetään, niin se vähän kiinnostaa, että miten minä voin voittaa sen. Olipa erittäin hyviä kysymyksiä näin niin kuin harjoittelun jälkeen. Että mitäköhän te pojat olette harjoitellut siellä? No, näette sen videon, kun kartturi pohkeet pinkin ja työnti sitä maksusta, kun me tavoiteltiin nollakulutusta. No niin, hyvä kun tuli puheeksi, niin käydäänpä läpi kilpailusäännöt. Eli tarkoitus on siis kisata joillekin varmaan tuttu kisamuoto, eli oman auton VLTP-kulutuslukemaa vastaan. Siis kyse ei ole siitä, kuka ja kenen auto menee pienimmällä kulutuksella absoluuttisesti, vaan suhteessa siihen oman auton viralliseen kulutuslukemaan, joka tarkoittaa, että käytännössä millä tahansa autolla voi voittaa. Otetaan esimerkkinä joku auto keskikulutus, mitattu laboratorio VLTP-lukema 15 kilowattituntia 100 kilsalle, niin kisassa onnistut ajamaan testilenkin esimerkiksi 12 kilowattitunnin kulutuksella niin per 100 kilometriä, niin siinähän sulla on jo VLTP-lukema huomattavasti parempi kulutus saatu aikaiseksi. Ja voi olla, että sillä irtoaa voitto, kun noin paljon on alittanut jo VLTP-lukema. Ei siis ajeta hampaatirvessä leikisti, mutta tosissaan ei hurjastella, vaan
pyritään pääsemään mahdollisimman energiatehokkaaseen lopputulokseen liikennevirran mukana. Ja meidän kisatapahtuma huomenna kulkeekin tuolla muun liikenteen seassa ihan normi lauantai päivän ruuhkissa niin sanotusti. Joo, no tämä meille kyllä selvisi tällä viikolla, että niin nimenomaan se meidän taktiikka siitä, että kartturi työntää autoon, niin se todettiin sitten sen jälkeen, että kun kerrottiin, että sillä voi saada aikasakko, jos ei ole perillä ajoissa, niin totesimme, että tämä ei ollut hyvää. Kulutuksen kannalta se olisi ollut hyvää, mutta se oli vähän sitten ehkä siinä se huono, koska se lenkkihän ei ole ihan siinä kun tietysti mikään nyt on lyhyt ja pitkä, mutta ajetaan kuitenkin ihan kohtuullinen pätkä, että minkäs verran sitä ajettavaa suurin piirtein on. Joo, ihan just sen takia, että saadaan niinku luotettavia mittauksia ja erilaista ajamista eri nopeuksilla, niin pitkälle toista 100 kilometriä on tarkoitus huomenna ajaa. Ja reittihän julkaistaan tänä iltana. Nyt on perjantai, niin en muista mihin kellon aikaan tulee tuonne nettiin näkyville. Eli käytännössä olisi mahdollista yötä myöten lähteä nyt teidänkin sit vielä testaamaan ennen huomisaamun kisatapahtumaa. Mutta käytännössä tiekartta annetaan käteen huomenna aamulla ja sen mukaan sitten suunnistetaan, miten tiekartan tekijä on reitin suunnitellut. Joo. Ja ilmeisestihän nyt kuitenkin kysymys on se, että silloin kun tästä multakin kysyit, että lähdetkö osallistumaan ja sitten kun on tämmöinen, että kaikkea mikä kuulostaa hauskalta, niin suostun heti ja sitten alan miettimään, että miten se noin tapahtuu ja sitten sä sanoit, että kartturi kannattaisi olla mukana, niin sille kartturille on siis ihan oikeasti niin kuin, sitä varmaan vähän niin kuin tarvitaan. Se ei vaan istu huvikseen kyllä. No kyllä nimenomaan, eli kyllähän kuljettaja pystyy navigaattorin avulla reitin suunnistamaan ihan oikein varmasti maaliin, mutta siinä tiekartassa on merkitty mahdolliset hidasteet ja poikkeamat reitiltä ja kun ei mennä suorinta nopeinta mahdollista reittiä pisteestä A B:hen, vaan mennään sen tiekirjan mukaan. Ennalta suunniteltu, missä saattaa tulla yllättäviäkin risteyskääntymisiä, niin kartturi on ehdottoman tärkeä, jotta kuljettaja pystyy ennakoimaan sitä ajamista. Aivan. Tähän väliin niin ei nyt kartturin kommentteja oteta, se kyllä istuu tuolla takapenkillä, että ne, jotka YouTubesta tätä sitten katsoo, niin tuolla se on kyyvissä, mutta meillä ei näitä mikrofoneja ollut tähän kyytiin nyt kun kaksi, niin kartturin kommentit saadaan sitten vähän vielä erikseen. Niin että minkälaiset paineet sille tästä lausunnosta tuli. Mutta eli siis me aidosti voidaan voittaa se kisa, että mehän lähdetään ehkä taloudellisuusajokisaa vähän erilaisella ajoneuvolla, että meillä on Maksuksen E-Deliver 9, semmoinen kohtuullisen kokoinen pakettiauto, niin siis ilmeisesti voi sille vaikka voittaa se. No, arpa on niin suositeita kyllä itse asiassa aika hyvin, koska esimerkiksi tuossa norjalaisen moottorilehden testissä Maksuksen Juni Kutonen voitti VLTP-lukemaan verrattuna kulutuksen, kun siellä oli se 30 autoa vertailussa mukana ja heidän testissä 10% pääsi pidemmälle kuin mitä VLTP-lukemassa on arvioitu tai mitattu. Eli E-Deliver 9, Ducaton kokoinen, hervoton pakettiauto isolla painavalla akulla, niin ei ehkä absoluuttisessa kulutuksessa ole parhain mahdollinen, mutta oikeasti VLTP-lukema on aika realistinen, niin sen voi useammalla 10% sitten voittaa. Ja edelleen kartturin harteille lisää paineita, niin ennakointi on tärkeää. Hyvä. Tämä loi kyllä nyt paineita, meni ihan sanattomaksi. Nythän pelihenki muuttui ihan toisenlaiseksi. Ajoneuvoja on niin kuin varmaan laidasta laita, että jos tosiaan tuommoinen aika isokokoinen sähköpakettiautokin on, niin ilmeisesti huomiseen kisaan osallistuva ajoneuvovalikoima on aika laidasta laitaan, siis erilaisia sähköautoja, että ei taida olla, ja nimenomaan kun tässä tavallaan ajetaan sitä omaa autoa vastaan, niin ei ole nimenomaan niin, että pitäisi olla joku mahdollisimman pieni ja kevyt sähköauto, että taitaa olla aika lailla kaikki automallit edustettuna. Kyllä näin on, eli oli kiva katsoa ilmoittautumislistaa. Meillä on autoja 20 000 euron sähköautosta sitten ihan sinne lähelle 100 000 euroa, eli siellä on erikokoisia, painoisia, hintaisia autoja. Ja autothan lähtee 2 minuutin
välein sieltä lähtöpaikalta huomenna aamuna ajamaan, niin oikeastaan on kivakin nähdä sitten meillä tuossa Vantaan myymälän pihalla Martinkylän tie 4-5, niin miltä se letka näyttää sinne lähtöjärjestyksessä. Ja kiva rivi sähköautoja odottaa lähtömerkkiä ja sitten toisaalta maaliin tullessakin, kun siinä yhden kahden aikaa ensimmäiset saapuu, niin miltä se näyttää, kun porukka kokoontuu taas kasaan hienolla sähköautoletkalla. Hyvä, mutta niin tässä tunnelmat nyt menomatkalta kisapaikalle. Seuraavaksi me siirrytään sitten tunnelmassa niin sitten aamun tunnelmiin, että aamulla kun sitten kartturin kanssa saavutaan kisapaikalle, niin sitten otetaan kartturin kanssa ääneen ja vähän kerrotaan meidän tunnelmia sieltä aamulta ja minkälaisia valmistautumista tässä on sitten tehty ja onko yötä myöten silmät ristissä ajeltu sitten testilenkkiä ja arvioitu, että mitenkä se mutka pitää ajaa ja muuta vastaavaa, että saadaan kulutukset viettyä mahdollisimman pienenä, mutta ei muuta kuin aamulla jatketaan sitten tästä ja tässä vaiheessa voidaan siirtyä vaikka pienelle lataustauolle. Suomen johtava sähköautojen tuontipalvelu bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi bilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Meidän kautta järjestyvät myös edullinen rahoitus, renkaat, latauslaitteet sekä otamme mielellämme entisen autosi vaihdossa. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi, www.biil.fi ja aloitetaan myös sinun uuden biilisi etsintä. Kipaaseppa sivulle kivijärvetvakuuttaa.fi ja jätä meille yhteydenottopyyntö. Myös oitellaan sulle ja katsottaa yhdessä vakuutukset kohilleen. Auton lisäksi myös kaikelle sille muulle, mikä on elämänsä oikeasti tärkeää. Olipa se sitten koti, taikka puoliso, taikka lapsukainen tai vaikka kuuntelija itse. No niin, palataanpa sitten välilataukselta takaisin tänne studioon, eli tähän autoon. Ja nythän ei siis ole vielä kisaa aamu, mutta syy minkä takia palataan nyt tässä välissä, niin kuten äsken sanottiin, että se tiekartta ilmestyy jossain tässä illan aikana, niin sikäli kävi aika hauska sattuma, että kun nauhoitus lopetettiin, niin taisi mennä semmoinen 2-3 minuuttia, niin sähköposti pimpahti ja tiekartta tuli. Ja nyt on siis tilanne se, että kartturi tuolla takapenkillä on 10 minuuttia sitä tiekarttaa lukenut, niin siirretäänpäs puheenvuoroa vähän sinne, että kartturi voisi esitellä ensin itsensä, että kuka oot ja miltä se kartturin rooli nyt, miltä se tuntuu, kun 10 minuuttia olet nyt ihmetellyt sitä niin vaskaa siellä. Joo, morjesta vaan, Karri Uotila ja tämmöinen sähköauto. Omistaja-harrastelija on ollut tässä muutaman vuoden ja siinä mielessä lähtenyt nyt tässä ihan aloittelijana oikeastaan tähän EV Challenge Ecoran hommaan mukaan tällä kertaa. Ja ensimmäistä kertaa oikeastaan nyt on tämä tiekirja tässä käsissä ja voisin vähän näyttää, minkälaista merkkiä tätä tulee. Niin en tiedä, saako sitä tuohon kameraan tarkasti. Merkkejä mutta, on paljon. Merkkejä täällä on paljon ja todennäköisesti tästä tulee vielä pitkä ilta perehtyessä tähän merkistöön ja mikä näiden kaikkien tarkoitus on. Että tarkkaa kartan lukua tulee varmasti tietoon tässä ja ymmärrän nyt tämän Erron kommentin, että kartan lukijan rooli on tässä varmasti merkittävä ja pikkasen paineita tästä nyt tulee, että miten tämä homma sujuu nyt jatkossa sitten. Varsinkin varmaan niitä paineita tulee sen suhteen, kun nyt kuskina on täydellinen. Nythän on kysymys ennen näistä kartturin hyvyydestä. No todennäköisesti näin menee, että jos jotain virheitä sattuu, niin kyllä ne ainakin pistetään kartturin kontolle sitten. Kyllä vaan, että katsotaan, että tullaanko pokaalin kanssa kotiin vai voitko sä sitten Errolta lahjoituksena saanut Tesla Shortsit kotimatkalle, että jommin kummin. No, siihen pokaalihan me tähdätään ehdottomasti, että
kyllä tässä nyt sen verran hyvin valmistaudutaan nyt tässä illan mittaan, että pokaali on tavoitteena. Hyvä, mutta niin, ilmeisesti kuitenkin siis tiekirjassa merkintöjä ihan aidosti on aika paljon, että hommaa sinne sen seuraamisessa on ja saa olla niin kuin tarkkana, että ei tipu kartalta, että vai miltä se näyttäisi. No tältähän se juuri näyttää. Täällä on oikeastaan muutama osuus mainittu tässä tiekirjassa. Montako näitä tässä olikaan? Yhteensä pitkä lista oikeastaan, kun 18 osuutta täällä ja 20 sivua, mitä tässä tiekirjassa on. Ja tää taisi olla nyt sen noin 200 kilometrin lenkki tässä yhteensä. Ja kaikki oikeastaan tämmöiset kääntymispisteet täällä varmasti on merkattu, mitkä pitää huomioida sitten siinä reissulla. Nopeusrajoituksia, täällä on taajaman merkkejä ja tämmöisiä vaarallisen risteysalueita töissä on ennakkoon annettu tietoja niistä, että niitä voi ottaa sen sitten huomioon tuossa ajossa. Joo, tässä varmaan vielä se totaalinen riski, että me myös eksytään. Varmasti se riski on tässä olemassa, kun näitä merkkejä katsoo, niin voi olla, että jossain kohdin mennään vielä ohi tämän ohjeistuksen, mutta toivotaan parasta. Hyvä, mutta niin, nyt sitten seuraavaksi siirrytään sinne aamun tunnelmiin, että nyt me kohtapuoliin saavutaan niin Helsinkiin ja vetäydytään hotellille luomaan tosiaan strategioita. Ja aamulla palataan sitten niin, ääneen jälleen, että miten se aamu sarastaa kisapaikalla ja onko kartturi nukkunut silmäistäkään vai onko se yötä myöten lukenut tiekirjaa ja miettinyt, painanut kaikki mutkat ja töyssyt mieleen, että se osaa ne niin nuotittaa sen kuskille aamulla. Mutta niin, kohtapa me palataan taas ääneen. Ja huomenta. Nyt on niin vähän pidemmältä välilataukselta, eli yön yli kestäneeltä, ainakin kuskien latauksesta, niin selvitty. Ja niin se on tosiaan Evertselensin aamu sarastaa ja kisaan valmistautumiset on aloitettu, mutta miten se kartturiyö meni? Ootko sä nyt koko yön juossut tuolla pitkin reittiä? Ja no ihan reitille ei olla vielä lähdetty, mutta kyllä karttaa on jonkun verran tuossa kateeltu ja merkkejä opeteltu, että miten se reitti siellä menisi. Eiköhän se siitä lähde. Joo, mutta niin aikamoinen, niin kuin, pitäisi sanoa, että aikamoinen souvi kuitenkin, kun miettii, että ei se tiekirja nyt ihan semmoinen tosiaan, siinä ei ollut vaan ohjeita ajaa suoraan ja käynyt oikeille, että aika paljon oli kaikkea. Ja huomioitavia asioita on, että jonkun verran eilen illalla vielä mietittiin, että miten sitä autoa tulisi ajaa, milloin jarrutetaan, milloin olisi rekeeni oltava, milloin rullataan vapaalla. Että yllättävän paljon semmoisia liikkuvia asioita. Joo, kyllä siinä oli. Että oikeastaan niin kuin mitä tässä tuli mieleen, niin nyt taloudellisuusajonahan tätä vähän niin kuin puhuttiin, että mikä tämä kilpailu on, mutta yhtä lailla tämä suunnistusosapuoli tässä tuntuu olevan aika vahvasti mukana, että merkittävä rooli on molemmilla osapuolilla kuskilla ja myös sillä kartanlukijalla sitten, että siellä pitää olla hallussa. Esimerkiksi liikennevalosta juuri mietittiin, että mitenkä siihen kannattaa lähestyä sitä liikennevaloa, että se niin kuin menee sillä rullaavasti läpi siitä ja mahdollisen pienellä kulutuksella saada ne liikennevalot hoidettua. Samaa toki niissä kaikissa risteyksissä, että pitää osata aloittaa se rullaaminen ajoissa ja hidastaa sopivasti siihen risteyksiin ja mennä sitä sujuvasti hyvällä nopeudella läpi. Se varmasti on se taktiikka. Kyllä joo, siis sanotaan, että itsellekin tuli tosiaan vähän yllätyksenä, että tämä suunnistaminen on aika vahva osa tätä, että ei vaan riitä se, että osaa ajaa sitä autoa. Että on siinä jonkun verran työnsarkaa, mutta niin, me ollaan nyt niin valmiita kuin me ollaan ja niin, edelleen voittoahan me vain haetaan, että se vielä tämän lähetyksen loppuosassa sitten selviää, että kuinka meille kävi, mutta kyllä meillä nyt taktiikat alkaa olla hallussa ja niin seuraavaksi me siirrytään tästä sitten lähtöalueelle ja ehditään sieltä varmaan ottaa pieniä tunnelmia mukaan tähän lähetykseen ja mahdollisesti jonkun kilpakumppaninkin vähän ajatuksia ja sittenpä sitä ollaankin seuraavan kerran varmaan jo autossa matkalla ja otetaan vähän sieltäkin fiiliksiä, että minkälaista se matkanteko oikein sitten on. No niin, ja nyt ollaan siis lähtöpaikalla ja itse asiassa kisaan lähtöön ja nyt ajetaan myöni kartturin kanssa autolla numero 2, niin siihen on noin 11 minuuttia. Eli
otetaan nopeat tunnelmat, ja mulla on itseni täällä ajoneuvossa haastattelussa tällä hetkellä toinen kisa osallistuva Autolekkomin tiimiläinen, eli Jasmi Joensuu. Miten Jasmini, sulla on kisaan valmistautuminen sujunut? No siis tässä nyt ollaan 2 viikkoa jo päivittäin käyty semmoinen lenkki heittämässä meidän hybridiautolla, ja ihan täydellinen valmistautuminen, että kaikki on reilässä, että kartturi on, hermot on kunnossa, ja parisuhdestatus on hyvä, että ei vaan aika jännät fiilikset, että eilen nähtiin nuo tiekartat, niin kyllähän tämä varmaan tulee olemaan ihan hauska kilpailu, että ihan jännää. En ole ikinä sähköautolla ajanut, mutta nythän sekin tulee sitten tutuksi. Hyvä. Sulla oli eilen laitoit semmoisen harjoitteluvideon, niin sulla oli jonkunlainen pikku episodi siinä harjoitteluhommassa, niin haluaisitko kertoa, mitä sinne tapahtui? Joo, tosiaan oltiin sinne lähdössä ajamaan, niin jäi se laturi piuha sinne vielä seinään, että se pitää tosiaan aluksi muistaa, että kaikille sähköautoilijoille sellainen vinkki, että ennen kuin lähtee ajamaan, niin kannattaa ottaa se piuha seinästä, mutta onneksi ne nykyautot kyllä kertookin sen, että ei pääse lähtemään ilman. Kyllä, mutta meillä on se nyt pääreilu viikon ajan aina silloin teille viestitelty, kun on tähän kisaan valmistauduttu, niin kysymyshän nyt on vaan siitä, että kumpi meistä tämän kisaan voittaa, että jompikumpihan sen pokaalin vie. Katsotaan, ollaanko enää sitten kavereita kisan jälkeen, mutta eikö me voittoa haeta? Joo, totta kai, aina kun ollaan kisassa, niin oli sitten sukset jalassa tai renkaat niin alla, niin kyllä me voittaa lähdetään hakemaan. Hyvä, mutta tässä lyhyet tunnelmat nyt nimittäin täytyy kiittää, koska meidän lähtövuoro alkaa kohta lähestyä, mutta palataanpa vielä Jasmin kanssa tunnelmiin, kunhan ollaan maalissa niin, ja on tulokset selville, niin miltä meidän tilanne siinä vaiheessa näyttää. No niin, ja tervetuloa nyt kyytiin. Täällä on ajosuoritusta tehty nyt 24,3 kilometriä ja lähdön kanssahan meinasi tulla kiire, oli ehkä vähän aikataulu, sanotaan, että ei erimielisyyksiä, mutta oltiin sekunnille ehkä lähössä, niin täällä tosiaan ollaan matkalla. Miltä se on nyt kartturista tuntunut tämmöiset ensifiilikset? No tarkkana tässä saa kyllä koko ajan olla, että reitillä pysytään ja saadaan kaikki risteykset pongattu, että mihin ollaan menossa. Nyt meillä on tässä just tämmöinen vajaan 10 kilsan pätkä, että mennään suoraan, niin vähän helpompi kohta. Joo, kyllä tässä tosiaan aika tarkkana saa olla ja kommunikaatio kyllä kuskin ja kartturin välillä olla ihan kohillaan. Ja näitä pieniä pätkiä kun tässä lähetyksen aikana tehdään, niin pahoittelemme, jos tulee joku semmoinen katko sitten, kun täytyy keskittyä siihen itse ajamiseen. Ja nytkin meillä on liikennevalot tuolla eessäpäin ja olisi toivottu, että olisi päästy niistä läpi vaan menemään, mutta ei päästy, jotenka pikkusen rekenille otetaan vauhtia pois ja hiljennetään. Mutta onneksi ei ihan tarvinnut pysähtyä, niin päästään tästä kuitenkin pienestä vauhista liikenteeseen, mutta aika jännää on kyllä, ainakin omat fiilikset on kyllä kivat, että mielestäni tässä on sellainen sopiva jännitys, vai mitä olisit mieltä? No näin, on kyllä tästä pientä sellaista jännitystä koko ajan on, että pysyy aikataulussa ja reitillä. Ja tällä hetkellä meidän keskinopeus taitaa olla tuon 47,6 kilometriä tunnissa ja reitin keskinopeus minimi, mitä me vaadittaisiin, on 48,7. Me ollaan pikkasen jäljessä nyt tuosta keskinopeudesta, pitää jossain vaiheessa kirjaa, mutta tuolla näytti loppupäästä olevan tuosta 80 rajoitusta jonkun verran. Mä luulen, että me saadaan kiinni toi ero, mikä tässä on tullut. Joo, sehän se onkin tässä, että tuon keskinopeuteen, kun ei aina voi itsekään vaikuttaa, että nytkin me ajetaan tuommoisen vähän jo elämää nähneen Citroen jumperin perässä tässä ja mennään pikkusen alle rajoituksien, niin ei siinä tietysti paljon voi itse vaikuttaa siihen keskinopeuteen, että sit sitä on vaan jossain kohti koetettava rajoituksien sallimissa rajoissa vähän kirje kiinni, mutta koetetaan ottaa imu apu tuosta jumperista. Mitenköhän lähellä tuota pitäisi ajaa, että tuo saataisiin hyötyä? Mä luulen, että pientä hyötyä saadaan kyllä jo tällä hetkellä. Kyllä se varmasti se parikymmentä metriä tässä vauhdissa niin on semmoinen, että sitä jo hyötyy.
Hyvä. Meillä on nyt 26.7 näyttää trippi. Mikä meillä oli seuraava käännös? Seuraava käännös itse 27.8 on pysy oikean puoleisella kaistalla liikennevaloja. Seuraava käännös on sitten 36. Eli 27.8 pysyy oikealla. Kyllä. Yes. Joo, ja tuosta imusta on sen verran sanottava, että niin tuota, jos lähetystä sitten joskus kuuntelee tuo auto numero 3, joka on tuo Mustang Mach-E, niin tuota, nää veikkaa, että se saa ison avun, kun se ajelee tuossa meidän ahterissa kiinni, kun tosiaan siinä lähtötilanteessa tuli vähän kiirusta, niin tuota, ei muuta kuin terveisiä takana olevalle, mutta nyt me jatketaan keskittymistä, koska meillä tosiaan risteysalue alkaa lähestyä ja palataanpa vähän tuonnempana vielä reitin tunnelmiin. Jahas, tervetuloa kyytiin. Tilannehan on nyt se, että niin tuota, ollaan tuon ensimmäisen etapin niin tuota, en nyt sano, että loppusuoralla. Tässä nyt tämmönen 10 kilometriä ajellaan vielä ennen kuin saavutaan sitten maaliin. Ja niin tuota, sanon, että tunnelmathan aika semmoset niin kuin jännittyneet, toki myös hyvin lepposet, mutta kyllä tässä tosiaan tätä touhua ja vähän tilannetta on ollut. Haluatko Kari vähän avata, että minkälaisia tilanteita meillä tässä matkalla, tai semmoisia läheltä piti tilanteita on pari ollut? No joo, yhdestä mutkasta tuli vähän viime tingassa sillä huomattiin, että tästä se jo kääntyy. Siinä taas vähän katteltiin tätä nauhoitushommaa siinä samalla, niin ihan viime metreillä pistettiin jarrua ja käännyttiin. Niin se meni kuitenkin vielä, päästiin sillä kurvaamalla nätisti sen mutka läpi. Muutenhan tämä on aika intensiivistä kyllä katsella tätä karttaa, että tähän saa keskittyä tähän hommaan, että pysyy reitillä niin sanotusti, että pysytään kartalla ja hongataan kaikki risteykset, mistä pitää kääntyä. Näin pauspäin. Joo, ja nyt tota, meillä on nyt 50 aluetta, eiks vaan? Mikäs meidän keskituntinopeus on tällä hetkellä, miltä se näyttää tavoitteeseen? Keskituntinopeus on 50 kilometriä tunnissa ja tavoite on 48.7 kilometriä tunnissa. Mä oon pikkasen sen yli tällä hetkellä. Siinä mielessä kohtuu turvalliselta vaikuttaa tilanne ja nopeusrajoituksista meillä on pääasiassa yli 40 täällä loppumatkasta. Joo, ja katsotaan sitten tuota, ja mielenkiinnosta meidän tuo tämänhetkinen auton keskikulutus. Meillä on nyt keskikulutus 21 tasan. Niin, mitä se nyt sitten mahtaa ollakaan niin tuota, lopussa, niin senhän sitten taas se myös sitten selviää maalissa, mutta ihan hyvältä tällä hetkellä vaikuttaa, niin tuota, kisa on ollut ihan mukava, että eihän tässä mikäs tässä tavallaan körötellessä paljon maisemia ei kyllä ehdi kahtomaan, että kyllä tämä ihan niin oikeasti on sellaista intensiivistä suorittamista, että saa aika tarkkana olla ja kommunikaatio olla kuski ja kartturin välillä hyvä, että pysytään nimenomaan aikarajoissa ja osataan nyt ennen kaikkea mennä aina oikeaan paikkaan, että kuitenkin aika syheröä tuossakin oli, että aika pieniä katuja ja paljon oli mutkia. Joo, tämä on tarkoituksella tehty varmasti haasteelliseksi tämän suunnistamisen kannalta. Et ei ole missään nimessä sellainen tämä kisa, että voisi pistää vain navigaattorin päälle ja mennä sen navigaattorin mukaan. Et ei ole niinku pelkkää taloudellista ajoa, vaan pitää keskittyä oikeasti tähän reitteen, mihin sitä ollaan menossa. Väliin huomioon, niin tuolla oli tuommoinen linja-auton varikko, niin oli sähköbusseja. Ajoimme siis juuri äsken sähköbussivarikon ohi. Oli aika tuhteja laturipönttöjä ja kaapeleita. Sen verran kerkesi maisemia katella, että niin tota, en ollut, siis mä en ollut ikinä ennen nähnyt sähköbusseja tuolle tai tuosta laturiverkostoa, latauskenttää. Olitko sinä törmännyt? En ole kyllä törmännyt. Nyttenkään hirveän hyvin en tätä nyt katsella, koska oli enää kiinni paperissa aika pitkälti. Hyvä, mutta semmosia tunnelmia, niin tota, tosiaan ensimmäisen etapin maali lähestyy ja palataanpa sitten taas joko etapin tuossa välillä tai sitten niin tuota, seuraavalla etapilla asiaan. No niin, nyt on niin tuota, olla ensimmäisellä etapilla pysähdytty ja millä se niin tuota, miten meille eka etapilla kävi, tultiinko myös aikaikkunassa etapille? No aika hyvin oikeastaan meni, että minuutilleen tultiin siihen pysähdykselle oikeastaan. Oltiinko suurin piirtein minuuttia ennen sitä meidän aikaa siinä autolla, oli just vaihtumassa siihen oikeassa aikaan. Meillähän ei tarkkaan ollut edes tiedossa, että meidän pitää niinku sattua just eikä melkein siihen kohdalle, niin pien tuuri oikeastaan kävi siinä, että ajoitettiin se matka sillä, että satuttiin siihen tarkasti kohdalle. Joo, ja niin tota,
muutenkin kyllä matkaa ehkä niin kuin tuntuu, että edennyt aika kivasti, että meillä on käynyt silleen, tuntui siltä, että hyvä tuuri, että juurikaan ei ole liikennevaloihin tarvinnut pysähtyä. Liikenneympyrät on mennyt aika nätisti. Ja nyt kun katsotaan, niin me on kuitenkin jo aika hyvään tovi ajeltu, ja niin meidän keskikulutus näyttää 20,7 kilowattituntia. Niin se, että onko se nyt paljon yli vai alle se VLTP, niin en itse asiassa tiedä, kun en muista mikä tämä VLTP oli, mutta aika hyvältä vaikuttaisi tällä hetkellä, että niin se voitto, mitä me lähdettiin hakemaan, niin pokaali siitää kyllä tuolla niin kuin silmissä, ja haistan jo vähän sen kullan tuoksun, mikä niin sieltä on tulossa. Mut hienosti on kyllä pitää Autoliitollekin ja järjestävälle EV-Challenge-organisaatiolle hattua nostaa, että reitti on kyllä suunniteltu tavallaan aika hyvin, että on ollut semmoista syheröä ja säkkärää, mitä on tarvinnut ajaa, ja nyt on sitten tämmöinen pätkä, missä selkeästi pidempi siirtymä ajetaan ilman minkäänlaisia kääntyilyjä tai muita, niin tässä on vähän semmoinen, että just kartturin kanssa juteltiin, että herkästi voi tulla jopa semmoinen herpaantuminen, että tulee semmoinen hyvä olon tunne, että nythän tässä vaan mennään, että saa aika tarkkana olla. Meillä on nyt ripissä tasaan 20, niin mikäs meillä oli se seuraava käännös? 29,4 on sitten vasemmalle käännös, että siinä paikalla pitäisi sitten olla taas tarkkana. Tosiaan rupeaa tässä vähän katselemaan näitä kulutuslukemia tätä netistä, että helposti jää rupaattelemaan sitten. Joo. Niitä näitä, kun alkaa olla sen käännöksen paikka. Sehän se, ja sitten kun nyt tietysti oikeasti noissa paperitöissäkin on tässä jo jonkunmoinen homma, että saa nuo paperit viettyä niin kuin ojennuksessa ja kaikki nuo laitteet, millä mitataan aikaa ja muuta. Ja sitten kun meillä on vielä tämä podcastin tekeminen tässä, niin kyllä se välillä sanotaan, että niin touhua on ja ei mene nyt tässä selostamisessa sitten tämä homma niin ohi. Mutta myöpä jatkellaan tässä niin matkan tekoa, ja tosiaan ruvetaan kohta sitten tulemaan käännökselle, ja seuraavan kerran palataan sitten aiheeseen. Tuolta on semmoinen pikkuinen välistoppi, missä on sitten pieni jaloittelutaukokin, niin siellä me sitten palataan, ja tässä välissä voidaan varmaan siirtyä vaikka lataustauolle. Antti tässä, terve. Nyt meidän sähköautomiehet, T-paidat ja hupparit ovat myynnissä laturille.shop-verkkokaupassa. Todii, sit ollaan nyt tauko paikalla, eli 20 minuutin pieni breikki, ja me tultiin nyt aika lailla melkein sekunnille aikataulussa niin tähän tarkastuspisteelle, eli siinä mielessä meni, meillähän meni loistavasti, eikö vaan? Loistavasti meni, ei nyt olisi ollut paljon paremminkaan mennä. Hyvältä vaikuttaa. Kyllä me aletaan tässä harjaantua. Oli tarkoitus vähän ladata, kun meillä tässä maksuksessa, niin ei nyt tuo akku niin kuin hirmu iso ole, vielä on sitä jonkun verran matkaa, että olisi vähän varmisteltu, mutta niin joskus käy niin, että edes kokeneet sähköautoja, että ei saatu laturia toimimaan, että joku connection häiriö autoja laturin kanssa pari kertaa sitä, ja siinä turaattiin siinä nyt muutama minuutti, sitten vähän meni aikaa hukkaa, että niin mut semmoista se on. Tänne muutenkin nyt porukka alkaa valua, tai on jo valunutkin, niin tarkastuspisteelle, ja myö kun nyt ollaan sitten kärkiauto, niin myö tästä lähdetään sitten viimeiselle etapille työntämään, ja niin tunnelmat on aika korkealla, ja me ollaan aika luottavaisin mielin siitä, että niin se pokaali siellä meitä odottaa. Joko sehän haista, kaiseeko se vähän nokkaa se kultapokaali? Kyllä se vähän ei ruppee tuoksumaan. Hyvä, mutta niin ykkösauto siirtyy jo tuohon auton viereen, mikä on vähän huolestuttavaa, mutta niin myöpä niin tässä vaiheessa lopetellaan, ja seuraavat tunnelmat sitten maalista. No niin, otetaan sitten kuitenkin tämmönen pieni vielä välispiikkaus ennen kuin tosiaan sinne maaliin saavutaan, kun niin eihän tämä nyt taaskaan, mutta pikku härdellihan tuossa saatiin aikaiseksi, kun
Ei tuota kokemusta oikein ihan tähän touhuun riitä, niin trippimittarit unohtu nollata tuo välitaavo aikana. Nyt ne heittää siis monta sataa metriä ja se aiheuttaa haasteita. Niin tuota, sitten semmonen, että niin tuota, oliko me niiden karttojen kanssa joku situeissa? Niin... Mä epäilen, että meillä ei ole yhtä karttaa, että tämän tuota EK-karttaa olemassa missä. Että on vaan semmoiset lyhyet opasteet jostain tietystä risteysalueesta ja maalista. Joo, et... Onko se tarkoituksenmukaista vai ei? Joo, tämä selviää nyt sitten maalissa, kun päästään kysymään, että oliko tämä jäynä vai ei, mutta toimitsijakin itse omia karttoja meille tarjosi, ei sielläkään ollut sitä karttasivua, että tämä on nyt sitten yllätys, että oliko tässä tämmöinen pieni haasteansa vai niin tota, mitä kävi, mutta edelleen kyllä aika luottavaisin mielin tässä ollaan ja on oikeasti aika jännittävä tämä kisa, että kun pissillä käyminenkin melkein meni jo ajan ottamiseksi, että pysytään aikataulussa ja niin tota, siellä tuli äsken kreetti nopeet ylävitoset niin tuota, Autolekomin toisen niin tuota, kisakuskin Jasmin kanssa tuossa läppästä ja pienet ajatukset vaihtaa Jasmilla ja kartturilla oli yksi risteys putiajo käynyt, että se oli vähän ehkä rokottanut, mutta muuten oli mennyt kyllä tosi hyvin. Ja nyt tuota, Karri se liikenneympyrä, niin oliko se nyt niin, että me ajetaan tästä? Suoraan mennään siitä. Joo. Tässä kun joutuu tosiaan nyt samalla vähän ajamaan, niin nyt tuota, otetaan kahto, että saadaan semmoinen sopiva väli. Nyt sitten Kari tulee se liikenneympyrä, niin... Sininen kyltti. Joo. Niin. Vähän kantataan tuosta noin kuin Kimi Räikkönen ja Vilikun kanssa ja Helsinki kyltti. Ja ollaan taas niin kuin reitillä. Meillä on kyllä käynyt ehkä omasta mielestämme aika hyvää munkki tosiaan näiden liikenneympyröiden ja risteyksien kanssa. Me on toistaiseksi vielä jouduttu yhteenkään pysähtymään. Mutta on tää melkoinen touhu kyllä niinku kartturille hattua nostaa, että se kartalla pysyy. Kun on kartta ja on kelloa ja on kepsiä ja vaikka mitä, niin ei nyt enempää sitä häiritä. Videon seuraajat sitten näkee, minkälaista se touhu tuossa vieressä on. Ja nyt me ruvetaan vesisateisissa kelissä sit ajelemaan loppupätkä ja en nyt tässä välissä edes lupaa, että seuraavat tunnelmat tulee sitten maalialueelta, kun voi olla, että taas palataan välissä, mutta niin tuota, nyt me jatketaan suunnistamista ja maalia kohti ajelua. No niin, ja sitten niin tuota, on maaliin saavuttu. Tultiin siis maalilinjan ylitykseen ihan tuossa 2 minuuttia sitten ja niin tuota, meidän keskikulutus oli nyt koko lenkille, oliko se 24,5? Se oli muistaakseni 24,5, kun nyt en pääse tuosta autosta kahtomaan ja taitaa olla niin, että meidän VLTP tälle autolle on 32, että tämä vaikuttaa jopa ihan hyvältä, että ihan hyvä suoritus vielä, tuossa oli sateista keliä loppumatkasta ja motaria painettiin. Kulutukset nousi vähän, mutta aika hyvältä vaikuttaa. Joo, oli tuo loppu oli melko kovaa kyllä. No, meinattiin, että olisi tehty siitä motorilla vähän tunnelmia, mutta vesisade oli nimittäin niin järkyttävä, että ei mennyt oikein eteenpäin nähdä. Niin meni sitten siihen se keskittyminen, mutta niin, tuota, lenkki on nyt ajettu. Meillä on vielä 64 kilsaa rangea. Me on ajettu pari sataa kilsaa. Että 192 kilsaa tuli. Että ihan niin, tuota, hyvältä tällä hetkellä vaikuttaa. Ja niin tota, sykkeetkin on kyllä vähän rupeaa jännittämään tässä lopussa. Pientä semmoista sykkeen nousua tässä on havaittavissa, kyllähän se tätä näkyisikin, mutta jätetään nyt tarkistaa. Joo, ja niin tota, kyllä vaan tuohon viimeisellekin ajanottopisteelle, niin taidettiin tulla aika lailla, niin kuin, oltaisiko tultu ehkä 10 sekuntia etuajassa, ei ollut kyllä iso heitto siinä, mutta niin tota, tultiin kyllä ihan ajoissa siihenkin, niin homma oikein bueno ja nyt myös sitten lähdetään vähän jännäämään, että mikä meillä on. Kirjasko ne sinne sulle sen maaliin saapumis, oliko se nyt se 13-14? Ehkäpä ne sen sinne kirjas, mutta niin tota, tosiaan maalissa ollaan. Päivä on ollut kyllä tähän saakka aika huima ja kyllä ollut tosi kivaa settiä. Niin tota, mä veikkaan, että me lähdetään kyllä niin tota sit tuohon Winter EV Challengeen kokeilemaan, että sitten me ajetaan kyllä pilkkihallarit päälle. Niin. No siinä täytyy sitten mennä pilkkihallareilla, että saa kulutukset alas, niin ei tarvitse lämmitintä käyttää. Hyvä, mutta niin, tota, myöpä lähdetään tuonne sisälle vähän
niin kahtelemaan ja palataan tunnelmiin vielä sitten tuossa, kunhan ruvetaan tuloksia saamaan, että mitenkä meille kävi, niin kohtapa jälleen jatkuu. Miten Jasmini, miten se nyt meni tämä EV-challenge? No kyllä se aika nappii, että yksi risteys mentiin ohi, mutta se saatiin hyvin nopeasti korjattua. Että kyllä mä luulen, että me suoriuduttiin vähintäänkin hyvin. Miten niin, oliko enemmän kuskin vai kartturin misteikki tämä risteys? No, Juho voi kertoa siitä. No kyllä mä luulen, että se meni ehkä kartturin piikkiin nyt, mutta se saatiin korjattua hyvin nopeasti, että se ei kaatunut kyllä siihen. Joo, ei missään nimessä. Minkälaisilla niin fiiliksillä, oliko tämä niin kuin ammattiurheilijalle, niin nostattiko tämä sykkeitä tämä kisailu? No me sovittiin, että tehtäisiin sitä mahdollisimman rennosti, mutta kyllä siellä välillä, yritettiinkin. Välillä sykkeet nousi. Niin, pikkusen. Piti muistuttaa, että eikö tämä pitänyt rennosti tehdä tämä homma. Mutta joo, kyllä se urheilijasielu sieltä heräsi henkiin taas jossain vaiheessa, mutta on. Ihan hauskaa oli. Teille ilmeisesti suunnistus sujuu ainakin ihan hyvin, että on sitä taittu sen verran harrastaa, että ette paljon karttaa tarvinnut katsella. Että... No ei siinä karttaa. Itse en ole kyllä suunnistanut varmaan armeijassa ainut, missä on suunnistanut, mutta joo, ei tarvinnut karttaa. Minusta oli niin selvät nuotit, että pystyn niistä päättelemään, että mihin mennä. Ja kyllä me otettiin, että siellä olisi ollut vähän enemmän jotakin kaupunkikeskustaa jo, että pelättiin vähän pahempaa, mutta hyvin onnistui. Kaikki sen koomin. Joo, loppupelissä siinä alussa vähän sitä, että sitten se oli aika semmoista maalaismaisema ajelua, mutta kyllä. Ihan hauskasti se oli kyllä tehty, että meillä mennessä käydä pari kertaa se ohiajo siinä, että kun sitä vähän tottui siihen, että no nyt ajellaan 20 kilsaa ja sitten unohtui vähän se kartan luku siinä matkalla. Niin. Just näin. Joo, kyllä siinä piti tarkkana koko ajan olla ja. Ja vähän huonoa tietä oli välillä, niin piti pikkusen töyssejä väistellä ja tällaista. Niin ihan. Juuri näin. Miten sitten, onko semmoinen tunne, että voitto on plakkarissa? No, mä epäilen, että ihan ehkä ei voittoa tule, mutta en usko, että viimeisiä. Ei me viimeisiä varmasti olla. Että joo, toivotan varmasti. Parasta. Joo. Ja kuulijoille nyt selvennykseksi, että palkintojen jakohan ei ole vielä tapahtunut, että se on vasta kohta tulossa. Me emme todellakaan tiedä, että kuinka tässä käy. Miten sitten osallistutaanko me sitten Winter EV-challengeen? Joo, kyllä ehdottomasti, jos ei saatu hiihtokilpailut samalle päivälle. Sitten ajetaan pilkkihaalareissa ja lämpärit kiinni. Kyllä. Kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos. No niin, edelleenkin palkintojen jakoa täällä odotellaan, mutta niin otetaan tässä välissä parin niin kisailijan tunnelmia, että mitenkä kilpailu meni, niin ketä sitten ootte ja miten teidän kisapäivä on sujunut? No niin, morjesta vaan. Parkkosen Ari Excelsior liikenneturvallisuudesta. Ja aiemmin tuossa useampi podcast-jakso taaksepäin, sen olla vieraanakin, kiitoksia. Mutta kisa meni, voisi sanoa, että hyvin, aika haastavaa ekakertalaisena. Tuossa on kolme asiaa, ei se ole pelkästään se taloudellinen ajaminen, vaan vähintään yhtä tärkeä roolissa on kartturin rooli. Että pysytään reitillä, mutta ennen kaikkea, että pysytään aikataulussa. Ja kyllähän tässä kisassa niin ei tässä mitata pelkästään kuskia ja kartturia, vaan totta kai myös sitä autoa, että minkälainen se VLTP-arvo on suhteessa sen auto todelliseen kulutukseen. Mutta keli oli kesäiseksi aika haastava, vettä tuli välillä niin paljon kuin taivaalta mahtuu, mutta kaikki puoli hauskaa kokemus. Joo, ja se on nyt itsellä tuli semmoinen fiilis ainakin, että niin suurempi homma tuossa tuolla kartturilla melkein oli kuin kuljettajalla. Oliko näin, että sinä olit nyt teidän tiimin sitten kartanlukija? Kyllä. Olin kartanlukijana jo ekaa kertaa, tosin minäkin tässä kisassa. Ja ihan musta se meni ihan hyvin. Vähän applikaatioita ladattiin, että saatiin niin kuin noi legiajat niin kuin oikeaksi. Ja kyllä niistä oli iso apu. Kävikö nyt kartanluku virheitä matkalla vai selvittiinkö ihan puhtailla papereilla? No kyllä mä uskon, että me selvittiin puhtain paperi. Että kyllä mä, kun se reitti tuli illalla, niin pikkusen katsoin muutaman käännöksen siitä, jotka oli vähän epäselviä. Niin. Mutta muuten meni ihan aika nappiin. Minkälaiset fiilikset tiimillä on, että onko se tuo kultainen pokaali, ottaako se teitä tuolla vai onko se varattu jollekin muulle? No mehän lähdettiin ensikertalaisena siitä ajatuksesta, että koska tämä on meille ensimmäinen kerta, niin kyllä me lähdetään tietenkin voittoa hakemaan täältä. Että eihän me olisi tultu tänne
jos me ei olisi tultu niin kuin voitto mielessä. Että kohta nähdä, että kuuluuko se meille vai jollekin muulle, mutta kyllä me ainakin parhaamme tehtiin ja kohtuullisesti onnistuttiinkin. Kyllä varmasti. Minkälaisilla fiiliksillä jääkö tämä ensimmäiseksi ja viimeiseksi EV-challengeksi vai nähdäänkö me sitten niin Winter Challengeissa? Joo, kyllä mä uskon, että me nähdään jo. Kyllä tämä oli ihan hauska kokemus ja kiva nähdä, että sähköautollakin, kun sähköauton kulutuksesta paljon puhutaan, niin niillä pystyy myös ajaa taloudellisesti. Eikä tarvitse kuitenkaan madella, että tässähän oli niin kuin keskinopeus oli määritelty tässä reiteillä, että se määritteli sen, että kuinka kovaa piti ajaa. Ja siinä mielessä niin tämä on hyvä merkki tästä, mitä ne sähköautot todellisuudessa vie. Kyllä, hei, kiitoksia tunnelmista ja me jäähän tänne vielä vähän jännäämään niitä tuloksia. Ja vielä odotellaan palkintojen jakoa ja nyt meillä olisi tunnelmia tässä kertomassa niin Autolekkomilta Erno, joka on ollut enemmän täällä niin kuin fasilitaattorina ja seuraillut vaan jostakin digitaalisesta mediasta, että missä kukaakin on niin kuin menossa, mutta miltä se näin järjestävän osapuolen ja sponsorin näkökulmasta on näyttänyt tämä tapahtuma? No kiitos kysymästä. Kyllä mä sanoisin, että tapahtuma oli onnistunut. Aamun sää lupaili parempaa kuin mitä nyt ehkä toteutui. Tosi kova rankkasade. Ei päästy sinne ennätyslukemiin varmaan niin kuin VLTP-kulutuksiin verrattaessa, mutta huimia tuloksia ainakin on tullut kisailijoilta nyt alkutunnelmissa ja tuolla on kova laskenta menossa, että kuka vie voiton, että siellä on aika pienet marginaalit ilmeisesti. Tarjottavat on ollut hyviä, kiitos Maksus, Suomi maahantuoja ja sitten tämä tila itsessään niin toimi yllättävän hyvin, että porukka mahtui tähän hienosti ja autoille oli tilat tossa, että ja kaikilla on ollut hauskaa, että sehän nyt oli tavoitteena, että pidetään nastapäivä ja opitaan ehkä jotakin uutta siitä omasta autosta ja tavataan muita sähköautoilijoita, niin tässä onnistuttiin hienosti. Juurikin näin. Siis nimenomaan tämä on ollut kyllä tosi kiva päivä ja semmoinen niin kuin sopiva lepposa, vaikka välillä on vähän pulssimeinen tuolla ajoneuvon sisällä jopa kohota, kun ei oikein tietty, että oltiinko kartalla vai eikö oltu kartalla. Ja sitten meidän mielestä yksi karttasivu puuttu niistä kartoista, mutta ei siitä sen enempää. Mutta miten sitten Autolekkomiin tiimit pärjäs? Meillä oli 3 autokuntaa, niin miltä se näyttää? Ootko sä nyt sitten vähän niin kuin niin joukkueen johtaja vai miksi sinut nyt tituleerattaisiin tässä sitten? No voidaan ehkä näin ajatella, joo, ja sen huomasi, että meidän joukkueessa oli myös muun muassa hiihtäjiä, jotka ei ole siis autoilijoita, mutta hiihtäjiä, niin kulutuslukemat ei ehkä ollut niin hioutunut kuin jollakin muulla, joka on ehkä ajanut enemmän. Ei nimiä mainita, mutta jollakin hiihtäjällä saattoi käydä niin, että kulutus saattoi nousta enemmän kuin ehkä jollain toisella, mutta kokonaisuudessaan hienoja lukemia, ja kuitenkin jokainen auto on tähän mennessä alittanut sen tehtaan kertoman virallisen kulutuslukeman. Eli kun puhutaan siitä, että se ei ole mahdollista, ja varsinkaan tämmöisessä rankkasadesäässä, niin hienoja tuloksia ja oikeasti taloudellinen ajo on mahdollista. Juuri näin, ja niin toki tietysti voi ensimmäisenä iloisia siitä, että kaikki pääsi maaliin niin kuin Autolekkomin joukkueesta. Tässä oli vähän ehkä viikolla jopa välillä vähän sitä vitsailua, että tuo taustalla tapahtuva viestittely oli välillä semmoista, että joku saattoi ajatella, että muista ei kyllä 2-3 ainakaan pääse maaliin ikinä. No joo, eikä ollut kaukana muuten se eksyminen, koska mä sain tuossa väliaikatietoa kuulla tuolta pisteeltä, että joku auto oli hukassa hetken aikaa, ihan oikeastikin. Ja jonkinlainen sakko siitä on ilmeisesti tulossa, koska trippimittari näyttää vähän väärää, että siellä on kyllä eksytty. Ei ilmeisesti meidän joukkueesta Autolekkomilta, mutta joku kisailija muuten, että kyllä näitäkin voi sattua, jos ei kartturi ole tarkkana. Että semmoista yhteispeliä tämä on joukkueen laji tämä. Kyllä. Mutta kiitoksia Erno tässä vaiheessa ja kiitos oikein mukavasta päivästä. Ja katsotaan, palaammeko varmaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin sitten Winter Challengeissa. Ehdottomasti palataan ja talvella uusi yritys sitten räntäsateessa tai lumisateessa. Ja kiitos Tatu, kun olit mukana ja ei muuta kuin uutta putkeen sitten ensi kerralla. Kyllä, ja nyt kun ne paljon puhutut Tesla-sortsit ei mahtunut mulle eikä kartturille, niin lupaat sä sitten siihen talvitseleeseen meille maksuspilkkihaalarit? Tämä täytyy kuitata nyt ensiksi hyväksyntä maksuksen puolelta, mutta siis ajatuksena aivan hermottoman hyvä. Ja ilman lämmityksiähän pilkkihaalari on pakollinen, kun ajellaan tuolla kovia lukemia, niin kuulostaa hyvältä. Teen parhaani. Just näin. Saattepa kuulijat ihan jännityksellä odottamaan, että nähdäänkö meidät pilkkihaalarit päällä sitten talvikisassa. Pilkkihaalarin kanssa tehdään semmoinen sääntö, että ei saa olla mitään muuta sitten päällä kuin pelkkä pilkkihaalari. Tämä on sovittu. Kiitos tästä. Mutta on meillä siis hyvä. Nythän täällä on tilanne, että tulokset on tullut. Miltä ne näyttää?
Meillä näyttää aika paljon tuota sakkaa tulleen, mutta... Miten niin jos arvioi, että mä tilanne, niin onko se sakko nyt kartturin vai kuskin? Kumman? En osaa kyllä sanoa. No, niin. Mä voin sanoa, että ei se kartturin piikki ainakaan sakko. Miten Skarri meillä meni? No mehän sähköautomiehinä Suonenjokena niin vedettiin tänne kolmanneksi. Mikä ensin aloittelijalla ihan mun mielestä ei, ok. Kakkoseksi. Ai kakkonen. Joo, kakkonen te olette. Ei kun kolmonen. Sijoitus 2. Hetkinen. Siis meneekö näin? Näin se meni. Ei me oltu kutosia. Meidän numero oli kutosia. Mikä sä olit ammatiltas? Hiihtäjä. Miten niitä tuloksia siellä laske? Jasmi, ei se kisanumero tarkoita, että se on niin se maalitulojärjestys. Mutta meillä on kyllä ihan järkyttävästi penalti. Miltä täällä vaikuttaa? No mutta palkin tosi ole, niin... Vaikuttaa siltä, että me tultiin kolmanneksi. Se vaikuttaa siltä, että pakettiautojen kategoriassa Tatu Laineen joukkue voi. 19. Huh! 14 meidän sakko. Hyvä, Karri. Hyvinhän me vejettiin. Mitä me ollaan tehty? Se pitää kysyä tuolta kilpailun johdolta. Eikö mä tullut 10%? Mutta joo, siis näin tässä nyt kävi tulokset. On tullut, niin siellä on ykkösenä Tommy Lilja, kakkosena Ari Parkkonen ja kolmosena sitten... meidän tiimi. Yleensä sinä näin kävi, mutta me ehkä vielä kohta vähän perataan lisää näitä tuloksia, mutta ei se nyt huonosti mennyt. Sarjassa kisattiin ja siellä oli sitten suhteellisesti paras luku, oli Tommi Liljalla ja Sofi Liljalla, jotka ajoi sen Nissan Leaf 40. Absoluuttinen kulutus oli 12,8 kilowattituntia ja suhteessa VLTP:hen niin oli reilu alitus, koska VLTP-luku tälle autolle oli 20,6. Ja he saa nyt sitten kai tämän perinteisen pokaalin. Onko Liljat täällä vielä? No niin, sieltä saa. No sitten kiertopalkinnon lisäksi on tarjolla vain kunniaa. Ja pakettiautoluokassa kilpaili kaksi maksusta. Toinen oli E-Deliver 9+ ja toinen E-Deliver 3. Ja voittajaksi nyt sitten päätyi Tatu Laineen ja Kari Uotilan autokunta kulutuksella 24,5, joka oli sitten suhteessa tuohon VLTP:hen reilu parannus, kun sen virallinen luku on 32,4. Aplodit Tatulle ja Karille. Hyvä mies. Joo, siis eli suoritusprosentti on 75,6% siitä virallisesta luvusta. No sitten on perinteisesti aina tämän NEDC-luokan on voittanut eväsujat. Voi tietysti sanoa, että on helppo voittaa, kun on ainoa osallistuja BMW i3:lla, mutta heillä oli myös absoluuttisesti pienin kulutus koko jengistä, 10,7 kilowattituntia. Ja pienimmän kulutuksen saa tällaisen mittakaavan. Mä en tiedä mitä täällä, kun sillä on sitten bensaa, jota ei käytetä, mutta... Nyt varoitus. Mutta tällainen mittakaava kuulemma perinteisesti on aina lähtenyt. Niin, sitten on vielä noin pakettiautomiehet Tatu ja Karri mahtuisi siihen riviin. Vaikka nyt ei ole pystiä, mutta sehän ei saa suhtu pienenä. Omasta puolestani kiitos autoliitto.comille, autoliiton aktiiveille ja Maksukselle. Ja seuraavan kerran ajamme milloin? Ajetaan joulukuun alussa se 3. joulukuuta. Sama reitti, Winter Edition. Ja toivotaan, että vielä enemmän näitä ajajia kuin nyt. Toki oli kiva nähdä teitäkin. Näinkin moni lukuisena täällä paikalla. Otan mielelläni vastaan palautetta reitistä, kaikesta toteutuksesta, ideoita. Kaikkia otetaan vastaan. Nyt aika lailla keskustelua on herättänyt tuolla keskustelupalstoilla se, että miten autoja rankataan. Me ollaan mietitty asiaa pitkään, useampi vuosi,
Me joudutaan nojaamaan tähän VLTP-normiin. Jos joku keksii paremman tavan, millä autoja pannaan järjestykseen, eikä pelkkiä autoja, vaan myös autokuntia, niin ehdotuksia otetaan vastaan. Mutta tämä on vähän vaikea asia. Me tiedetään, että NEDC-autoja voi olla pienikulutuksisia, mutta ne on rankattu eri lailla ja me ei päästä vertailemaan prosenteina. Sen takia tuo NEDC eri. Ja oli mielenkiintoista nähdä, että ylinopeuksia oli tosi vähän. Ja taisi olla suuri ylitys, niin alle 16 kilsaa tunnissa. Se oli hyvä. Pelote toimii siis mainiosti. Ja kukaan ei ilmeisesti rikkonut autoa missään huonolla tiellä, eikä aiheuttanut pahennusta muissa kansa-autoilijoissa. Mä kiitän myös autolle komia ja maksusta tästä mahdollistamisesta, tästä paikasta, paikan vuokrasta. Ja nyt mä yhtäkkiä lyön tämän kapulan sun käteen, niin kuin mä lupasin. No niin, kiitos. Kiitos taas tässä toisen kerran viinapenkkiin puhumaan ilman valmistautumista, mutta olipas mukavaa olla järjestämässä ja todella niin saatiin näinkin kattava sakki tänne kisaamaan ja kelikin oli mitä parhain, niin tää on ollut niin kuin mahtava kilpailu ja todella tervetuloa nyt sitten, otetaan jouluna uutta yritystä ja katsotaan kuka pärjää silloin, kun luontoäiti antaa taas uudestaan vettä tai uutta tuolla taivaalta. Mutta kiitos autolle kumin puolesta ja ei muuta kuin kohti joulukuuta. EV Challengesta kotimatkalla ja niin taustalla sitten voi kuulua jonkunlaista moottoriroklatusta, koska kyllähän tosi sähköautomiehet sitten kuitenkin sähköautojen taloudellisuus ajokin saa sitten tuolle dieselin Volvolla kotiin, eikö vaan? Näin se pääsi käymään. Joo, tuli niin tuossa siirtoajoni sen takia tällä mennään, mutta ei anneta nyt dieselin roklatuksen häiritä, mutta niin tosiaan palkinnothan on nyt jaettu ja tässä nyt on semmoinen pari tuntia siitä, kun homma paketoitiin ja on lähdetty kotimatkalle ja vähän päästiin fiilistelemään sitä meidän suoritusta, niin minkälaisia tuntemuksia kartturilla on nyt, minkälaisilla ajatuksilla sitä ollaan. Kyllä tässä vaiheessa täytyy sanoa, että oli kyllä mielenkiintoinen kokemus. Että en tiedä, vaikka joku kerta lähtisi uudestaankin tähän hommaan. Että kyllähän se alkujännitys siinä vähän oli, kun eihän niin kuin ollut mitään tietoa, että mihinkä sitä on oikeastaan tarkalleen ottaen osallistumassa. Niin pikkasen semmoista jännitystä siinä rupesi pukkaan päälle, että miten tämä homma nyt menee läpi. Loppupeleissähän me mitään se lähemmäs 4 tuntia, kun meillä siinä hommassa vierähti, kun se kierros käytiin siinä. Niin, sehän, niin suurin piirtein sehän siinä meni ja siis lopputulos oikeasti on nyt aika häkellyttävä. Siis aidosti ja oikeasti siis mehän oltiin kokonaissarjan 3. Ei kyllä jääty edes inaan verran niin kuin kakkossijasta, että sanotaanko, että varmaan niin kuin ehkä parempaa ei hirveästi ollut rahkeita, että aika hyviä pakusarja voitettiin, että siinä missähän tämä meni niin kuin aika mallikkaasti, eli ei meillä sattunut matkan varrella oikeastaan mitään niin kuin älyttömiä kämmejä. Joo, täytyy sanoa, että suunnistaminenkin omalta osalta osuu siinä mielessä aika lailla nappiin, että ilman virrepisteitä päästiin se lenkki läpi, ei tullut aikasakkoja, ei tullut ylinopeussakkoja siihen meidän pisteytykseen. Joo, sehän oli kanssani mun mielestä aika huomioarvoinen asia, että siis tosiaankin ajettiin ilman virheitä, 0 virheillä, koska tuollahan on tosi tarkkaa se, että niillä aikatarkastuspisteille pitää tulla niin kuin hyvin pienessä aikaikkunassa, että jos tulet liian aikaisin, jos tulet liian myöhään, tulee sanktioita, tutkaa matkan varrella, jos ajat ylinopeutta, tulee sanktio, jos tyyli ajat liikenteen jakajan väärältä puolelta, jos siinä on valvoja, niin tulee sanktioita, että
osuttiin kyllä niin kuin tosi hyvin niihin, että niin kuin se keskituntinopeuden seuraaminen ja muut, niin, niin kuin hämmästyin siitä, että miten hyvin se meni. Joo, oli ihan siinä siis seurattavaa, että oikeastaan jatkuvasti katsottiin, että missä, kuinka paljon on edetty ja mikä meidän semmoinen keskinopeus siihen mennessä on ollut. Että sitten meillä oli tiedossa toki nämä järjestäjä oli antanut meille lomakkeen, mistä me nähdään se, että mikä sen EK tai etapin tämmöinen keskinopeus sillä ohjeellisella ajalla on. Niin siitä pystyy vähän sitä seuraamaan, että kuinka se missäkin vaiheessa se ajo kehittyy. Kyllä, ja tokihan nyt tietysti kun ollaan rehellisiä, niin taisi meillä pikku tuurikin käydä, koska meillähän sitten vasta se ensimmäisen etapin maalissa selvisi, että niin tuota, siinä oli semmoinen aika tarkka aikaikkuna, mihin aikaa siellä piti olla. Että toki me oltiin sitä keskituntinopeutta seurattu, mutta kyllä meillä silti taisi käydä vähän vahinko, että me oltiin siinä niin kuin just. Että, mutta niistäkin saa aikana opittiin tavallaan sekin, että ei me tajuttu sitä niin kuin siinä lähtöhässäkässä, että annettiin joku aika sille, että tuossa ajassa pitää siellä niin kuin, tai siihen kelloaikaan olla perillä. Että no, kartturi ajatteli itse asiassa näin, että se riittää, kun on ajoissa siellä kohtella, ettei myöhästy, viivästy siitä annetusta ajasta, mutta itse asiassa se taisi olla näin tarkka se sääntö, että siellä pitää olla minuutin tarkkuudella siellä tarkistuspisteellä. Että muuten tulee sitten jo sakkopisteitä siihen kulutukseen, mikä on saatu. Just näin. Joo, se tuli tosiaan kyllä vähän semmoisena yllätyksenä, mutta niin tota, tosiaan kisahan voitti Nissan Leafi aika häkellyttävällä tuloksella, sen ihan väärin muista, niin ajoiko ne 12,8 keskikulutuksella. Et se oli niinku siis tosi pieni. Anyway. Nyt täytyy vähän kaivella tästä. Sitten kakkoseksi tuli Volvon XC40, mikä oli kanssa kyllä niinku tosi hyvä suoritus. Et siinäkin oli, vaikka tuli vähän virhepisteitä. Mutta tota, siinä itse tässä vähän spekuloitinkin, kun ihmeteltiin just liittyen tähän Volvo XC40, että kun aika pieni auto ja sitten ilmoitettu VLTP-kulutus 24,4, mutta sitten kun siinä lasketaan sitä lataushävikkiä, niin tavallaan se vähän niin kuin hämää, että auton keskikulutukseksi ilmoitetaan 24,4, akun koko noin 75, range 400, niin se laskukaava ei tavallaan toimi. Se on silleen niin kuin hauska, että jos autossa huono laturi ja tulee paljon lataushävikkiä, niin silloin pärjää taloudellisuus ajokisoissa. Joo, ne säännöt oli tosiaan tällaiset, että se VLTP-kulutus, mikä on autosta ilmoitettu, niin sitä vastaan ajetaan tässä taloudellisuusajossa. Ja sitten kun tätä ruvettiin tarkemmin katsoa, että mikä se VLTP-kulutus tällä tosiaan tällä XC40 oli, mikä oli meidän yläpuolella, se siinä toisena. Ei nyt ehkä ruveta tässä niinku tuloksia pistää uudelleen, mutta kuitenkin selvitettiin. Protestia suunnitellaan, että vielä Autoliitto saattaa teidän suuntaan kuulua tästä. Selvitettiin tarkemmin siis, että mistä tämä voi johtua, että se on niin korkea se kulutus sillä, se referenssikulutus sillä Volvolla. Niin siinä on itse asiassa tämmöinen tausta, että ilmeisesti tämä VLTP-kulutus se laskee mukaan lataushäviöt. Ja siitä tulee se kokonaiskulutus. Mutta sitten tässä kantamassa tai rangeissa, mikä sille autolle ilmoitetaan, niin siinä taas ei näitä lataushäviöitä ole huomioitu. Toki koska se sitä ei vaadita siinä, vaan se nimenomaan omaan se kantama kertoo sitten sen, että mitä sillä yhdellä akullisella pystyy sen latauksen jälkeen ajamaan. Just näin. Mutta joo, säännöt on siis samat kaikille ja näin, mutta tosiaan sitä vähän spekuloitiin, meillä oli niin pieni ero niin tuota, sen Volvon kanssa, että niin tuota, me ajateltiin, että olisiko me saatu tosiaan protestilla, no ei paine, no vähän ehkä kuitenkin mietittiin, mutta niin tuota, kyllä me nyt meidän suoritukseen ollaan enemmän kuin tyytyväisiä, vaikka koska tietysti ainahan se voittoa tavoitellaan, eikä siinä muuta vaihtoehtoa ole. Että niin tota, mutta positiivisesti yllättyneitä kolmossiakin on aika kovaa ja toisaalta se, että niin tota, sitä meidän kulutus 24,5, jos mietitään, että me ajettiin semmoisella aika tolkuttoman kokoisella maksuksen pakettiautolla, joka oli itse vielä minibussiversio, että meillä oli 9 penkkiä kyyvissä siinä autossa, molemmilla puolilla astinlaudat. Et meillä oli vielä jopa sit vähän semmoista, niin kuin ehkä annettiin kulutusta senkin suhteen niin kuin pikkusen anteeksi, tai niin kuin annettiin tasoitusta. Mutta se, että jos miettii, että tuon kokoinen auto, kuitenkin tavaraa kyyvissä,
hyvin vaihtelevan lenkin, jossa aidosti lopussa oli tosi haastavat olosuhteet, kun vettä tuli aivan poskettomasti. Niin 24.5, niin mun mielestä se kulutus oli aika... Siis sehän on pieni, siis auton niin. Koon huomioon ottaen. Niin, tosi suuresta autostahan meillä oli siinä kyse, millä ajettiin, niin siinä mielessä pidän itsekin tuota melko pienenä kulutuksena ottaen huomioon sen auton koon. Kyllä, mutta niin tosiaan siis tosi hauska, mukava tapahtuma. Myös älyttömän kiva oli tehdä sieltä tämä niin podcasti. Vaikka pitää sanoa, että välillä siinä autossa oli kyllä käsiä ja jalkoja ja vaikka mitään, kun koitettiin suunnistaa ja nauhoitella samalla, niin ei välillä se ei ollut semmoista ärväämisen määrä saattoi olla välillä aikamoinen, mutta niin kaikesta selvittiin ja niin hienosti meni kokonaisuus, että niin kiitos vaan kaikille järjestäville tahoille ja niin kaikille osallistujille, kenen kanssa siellä kerkesi vähän juttuakin vaihtaa ja uskoisin, että niin näistä tosiaan Talvi EV Challengeissa sitten seuraavan kerran ja ehkä me otetaan sama auto, niin saadaan vähän referenssiä, että miten me saadaan sitten siihen sitä kulutusta mahdollisesti pienennettyä. Talvella toki pienennetään. Että Erno nyt sitten ne Maksuksen pilkkihaalarit oikeasti tilaukseen, koska muuten ei voi ajaa ilman lämpäriä, että ne on niinku saatava. Sehän on niinku ihan ehdoton. Onko sulla, tuleeko jotakin mieleen? Joo, kyllä minunkin mielestä tapahtuma oli oikein hienosti järjestetty ja mukava oli, mutta miten sitä tulee, minkälainen polte nyt jäi tähän? Et meillä on molemmilla tämä oli ensimmäinen kerta tämmöisessä taloudellisuusajossa, niin miltä se tuntui? No siis mun mielestä se oli oikeasti niin kun, siis tosi kivaa, koska siis tietysti siinähän älyttömästi jeesaa se, että meidän välinen kommunikaatio ja yhteistyöhän toimii niin kun tosi hyvin, niin kuin myös ennenkin todettu, että ollaan hyvin erilaisia, me tullaan älyttömän hyvin juttuun ja taustatietona nyt toki se, että on nyt semmoinen 25-30 vuotta oltu käytännössä parhaita ystäviä, että on se nyt jonkun verran taaplattukin tätä yhteistä matkaa, että niin kuin homma toimii, tunnetaan, tiedetään toistemme tavat. Aika hyvin tässä varmaan niin kuin yhdistyi molempien semmoiset vahvuudet. Niin. Kyllä tässä nyt semmoinen pieni polte jäi, että niin ihan varmasti näissä merkeissä niin kuin meidät kyllä toisenkin kerran nähdään. No hyvin todennäköistä on kyllä, että voi tätä käydä vielä toistamisenkin kokeilemassa, minkälainen polte siitä sitten iskee. Kyllä varmasti näin ja niin heitetään ainakin semmoinen haaste ilmoille, että niin me ollaan kyllä valmiita ensi kerrallakin lähtemään sillä Maksuksen Deliver 9 pakulla ja niin ei muuta kuin vaan joku toinenkin samanlaisella sinne matkaan, niin pistetään sitten joku, keksitään joku sopiva niin palkinto, että tilataanko sitten niin ne satiiniset maksusortsit, että häviää ja pistää sitten jalkaan vai mitä tehdään, mutta niin kyllä varmasti joku semmoinen sopiva hypyhuulille nostava haastekin keksitään, koska olisi myös tosi hauska tavallaan päästä sitten niin testaamaan sitä, että mitä olisi käynyt, jos tuolla olisi ollutkin useampi samanlainen auto, että miten myös pärjätty tavallaan siinä sitten niin kuin keskenämme. Joo, vielä oikeastaan näistä tuloksista voisi sen verran sanoa, että kun tuolla nyt on muutama vuosi sähköautolla tullut ajeltua, niin ne VLTP-lukemat on semmoisia aika tiukkoja monesti, että hankala on päästä niihin rangeihin käytännössä. Mutta itse asiassa näissä tuloksissa kaikki näistä autoilijoista, ketkä oli mukana sillä 200 kilometrin lenkillä, niin alitti sen VLTP-lukeman. Eli kyllä näillä sähköautolla vaan sitten, kun olosuhteet on sellaiset, että ei ajeta ehkä sitä moottoritietä, satasen tietä niin paljon, niin silloin nämä kantamat on kyllä pitkiä näillä autoilla. Se on totta, ja sitten kun ajetaan tuolle, että ajetaan kuitenkin suht rauhallisesti, eikä niin kuin oteta niitä tehoja, että jos kiihdytellään koko ajan täysillä, niin kyllä niillä aika pitkät siivut vaan pääsee, että ei niissä silloin kyllä kulutukset karkkaa. Niin se on tosiaan nyt tältä kertaa tämmönen sähköautomies sitten podcastin spesiaalijakso paketissa ja
kiitos kaikille kuuntelijoille ja mukana olleille. Ja niin jos tulee jotain EV-challengeen liittyvää tai mihin tahansa sähköautoiluun liittyviä kysymyksiä tai mieltä askarruttavia asioita, niin ei muuta kuin olkaahan yhteydessä, mutta niin autolle komin tiimi Suonenjoki kiittää ja kuittaa tämän jakson tässä vaiheessa, ja seuraavaksi me siirrymme sitten kuuntelemaan jakson sponsorit ja tukijat. Ja tässä vaiheessa ääni siirtyy tutulle samettiselle sähköautomies äänelle eli Antille. Se on meidän puolesta. Moi moi! Nyt kyllä pääsi Tatu ja Kari yllättämään. Aivan loistavaa. Hienosti ajoit kolmannelle sijalle. En olisi voinut kuvitella, mutta näin tässä vain pääsi käymään. Nyt on tullut aika kiittää sitten meidän patroneita. Aloitetaan meidän rakkaasta pääsponsorista Jussi Aurolasta. Suuri kiitos ja kumarrus Jussille. Lisäksi meidän ikiihanat Patreon-sponsorimme Harri Ruuttila, John Erik Sivula, Kirsi Immonen ja Miikko Tuomola. Kiitoksia myös teille. Emme toki unohda muita patroneita, jotka ovat Antti Tuominen, Harri Jokinen, Jimi Voutilainen, Komstro, Martti Saksela, Ari Laakso, Heikki Silvennoinen, Janne Tolvanen, Jussi Hietala, Kalle Holma, Matti Jouhkimo, Matti Karumaa, Miika Haapala, Miikka Karhuluoma, Mika Keskiheikkilä, Mika Reinikka, Mikko Kaltiokallio, Niko Ostrov, Olli Vähätalo, Oskar Kaarsson, Petteri Uusitalo, Sauli ja Samulius Liin, Tatulaine, Timo Ruokolainen, Vikki Niskanen. Kiitos. Ja ensi viikolla taas uusien aiheiden pariin. Moro! Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista.